1994 järjestettiin ensimmäinen Vantaan maraton ja silloin oli vain maraton. Muutama vuosi sen jälkeen tuli sitten puolimaraton ja sitten ehkä 10 vuotta sen jälkeen tuli myöskin varttimaraton mukaan. Mitä mies? Ei tässä. Eka maratoni lähdössä. Mikä buuki? No ensimmäistä kertaa juoksemassa kisoissa tätä 20, että ihan... Puolimaratoni? Puolikas? Kyllä. Mä olen Vantaalla käynyt 2 kertaa aikaisemmin ja minä olen Vantaalla tehnyt ennätykseni joskus 5-6 vuotta sitten. Vantaan maratonilla on aika paljon niitä, jotka käy vuodesta toiseen, koska se tykkää olla täällä. Ja joka vuosi vaan tulee myöskin ensikertalaisia. Mitä ennakko-odotuksia tälle päivälle? Varsinaisesti aikatavoitteita en laitanut tälle ensimmäiselle kerralle ihan hirveästi, että saisi semmoisen hyvän rennon juoksun juostua, mutta pariin tuntiin toivon, että menee. No right. Minä kiitän tästä hetkestä. Mä toivotan kovasti onnea. Joo, ja menestystä. Just kuuluu, 2 minuuttia. 5, mitä tuli mieleen? Paniikki. Paniikki? Onko monesta kertaa kyseessä? Kuudes kerta. Mikä meininki? Ihan hyvä. Mikä on mindsetti? Mikä on kantava ajatus, kun lähdet tuosta, kun paukku tulee, niin mikä on mielessä? 42 kilometriä. 42 kilometriä? Joo. 3, 2, 1. Se oli siinä. Hyvää matkaa, maratonarit, nähdään. Good riddance, people. Juoksumatkoinahan meillä on Fun Run eli varttimaraton, eli se on yksi kierros, 10,5 kilometrin kierrosta. Sitten puolimaraton, joka on 2 kierrosta sitä samaa kierrosta. Ja koko maraton 4 kierrosta. Meillähän on kaikenlaisia erikoisuuksia on vuosien varrella ollut. Tänä vuonna on takaperijuoksu esimerkiksi. Mä jätän kommenttia, nopeita kommenttia. Miltä tuntuu? Onko pohkeet jäissä? Loistavalta! Tämä asia meillä on se juoksu ja se, että se on hyvin järjestetty, kaikki pelittää, niin se on se meidän clue tässä hommassa. Mikä meininki, jaksaako? Vieläkö hyvä puhti? Hyvin menee, askel vaan tiukkana. Omasta mielestä ollaan kyllä hyvin onnistuttu, palaute on ollut tosi loistavaa ja ollaan lähellä ihmistä. 4, 10, 10, 10, 10, 10, 10.